Nyt käy kamera. Ei se sinne mitään aikaa anna. Joo, ei, se on vaan itse, kato, eikä sillä niin merkitystä tänne ajaa ottaa sieltä. Aika typerä tämmönen, että sulla tässä lukee, että maaliaika merkkaa, mutta ei ne ole lähtöaika. Vähän niinku hyvä idea mennä. Se olisi tuon lähettäjä, olisi helppo käytössä yksi, niin pistää sen vaan. Ehkä halutaan vähän erottua sitä AKK:sta, että ei oo sitä. Jos me oikein lähetään. 14.15. 7. Joo, 14.7. Pitääkö luukut olla kiinni? 200, vasen helppo, 100. 10. 5, 3, 2, 1, aja. 200. Vasen helppo, 100. Mene vaan. Vasen täys, 4. Oikein helppo, 5. Oikein täys, 5. Vasen oikein täys, miinus. Nyppy, 100. Nyppy vasen täys, 150. Ana vaan. Oikein täys, miinus, 5. Oikein täys, 6. Vasen helppo, 100. Vasen täys, alas, 250. Kaasu pohjaan vaan, tää on mennä. Vasen täys, 100. Miten tätä jää? Vittu, 250 oli edellinen. Joo, 250. Vasen täys, 100. Oikein helppo, 8. Vasen täys, miinus, 100. Hyppy täys, 5. Oikein, vittu, tipuu. Pois. Hyppy vasen täys, miinus, 5. No tämä näin varmaan. Vasen eri ja vasen eri pitkä. 5. Oikein helppo, ylös, 4. Tämä. Oikein helppo, 100. Oikein helppo, yli 100. Oikein täys, miinus, 5. Vasen täys, 150. Siitä puuttuu nuotti, perkele. Oikein täys, yli ja vasen helppo, yli 8. Vasen helppo ja vasen helppo, yli 5. Oikein täys ja vasen nyppy täys, 150. Oikein eri ylös, 7. Oikein täys, 5. Vasen täys, yli lopussa, 6. Nyppy täys, vasen täys ja oikein helppo, 6. Vasen helppo alas, 150. Oikein helppo, 5. Vasen täys, miinus, yli, 5. Vasen helppo, 4. Oikein täys, miinus, 4. Oikein helppo, pitkä, 4. Vasen helppo, 5. Vasen eri pitkä, alussa yli ja oikea K, 150.
Eli oikea K on tämä. 150. Oikea täys, alas, 7. Vasen täys, miinus, risteys läpi, 6. Oikein helppo risteys ylös, 150. Oikein helppo, 100. Tää on oikein helppo, 100. Vittu tippuu. Vasen helppo, älä! Ei perkele, missä nyt ollaan? Sieltä tulee tiukempaa vasenta sitten. Vasen helppo, älä! Oisko? Vasen eri ja oikein helppo, yli 200. Oikein helppo yli, joo. Joo, oikein helppo yli. Puuttuu nuotteja vähän. Oikein täys, miinus. Ja vasen täys, 5. Oikein helppo ja vasen helppo, alas, 120. Joo, sanot vaan heti jos tippuu. Vasen täys, miinus 200. Oikein helppo, pitkä, lopussa yli 100. Joo. Jarrua vaan myöhemmäksi näissä, antaa mennä vaan kova. Nyppy täys, 100. Kaasu vaan pohjoi. Oikein täys, miinus 8. Anaa vaan. Vasen helppo, 200. Kaasua vaan. Oikein helppo, 150. Toistan. Oikein helppo, 150. Kaasua vaan. Mene. Nyppy sido, 100. Nyppy täys, 5. Vasen helppo, 8. Ei ollut tää puuttu. Huomio! Oikea eri silta, 5. Tää on se silta. Oikea K yli, lopussa kirraa, 6. Vasen täys, miinus, pitkä, 8. Vasen helppo, pitkä, 8. Vasen helppo, pitkä, 5. Oikea eri, 120. Vasen helppo, 8. Vasen helppo, pitkä, 8. Oikea täys, 100. Oikea täys, 100. Vasen ja oikea K, risteys, pyöreä, 8. Hyppy täys, 3. Hyppy täys, vasen täys, miinus 8. Vasen täys, pitkä, 7. Oikea täys, miinus 6. Oikea täys, miinus yli 6. Vasen helppo, alas 5. Oikea helppo, 4. Vasen helppo, lyhyt 5. Oikea täys, miinus 100. Nyppy ja vasen helppo. Ja oikea täys, miinus 5. Vasen täys, miinus pitkä, 150. Huomio. Vasen eri silta, ahdas, 3. Vasen eri yli, 6. Oikea K, 4. Vasen helppo, pitkä, 6. Oikea eri ylös ja vasen oikein helppo, 5.
vähän pitkälle. Vasen eri 5 on tämä. Joo. Oikea eri 6. Oikea täys 5. Nyppy täys 7. Vasen hae sisältä 5. Korjaan, vasen helppo sisältä 5. Oikea helppo pirun pitkä 6. Vasen täys miinus 150. Vasen täys miinus 4. Oikea helppo miinus 7. Tuli oikein. Oikea helppo. Joo. Vasen sisältä ja oikea helppo alussa yli 100. Vasen helppo pitkä 150. Nyppy täys 100. Nyppy täys 200. Vasen helppo sisältä ja oikea täys miinus 8. Anavaa. Oikea täys 3. Vasen täys 100. Oikea täys miinus 4. Vasen täys 8. Vasen täys miinus pitkä 100. Oikea täys yli 100. Korjaan ylös. Hanamaa. Hyvä. Perkele oli jotenkin vaikea. Joo, vähän meni siinä luottoon, että no, ei mitään, siitä se tulee lähtee käyntiin. Vittu, tuo on tää kovaa hommaa. Niin.